No niin, haastattelussa Saipa Selectistä hyökkääjä Markus Piikki. Muutama päivä Geneve Future Hockey Challenge-turnausta takana. Mitkä on päällimmäiset fiilikset peleistä? Fiilikset on ihan hyvät. Nyt ollaan pronssiotteluun päästy ja voittoa lähdetään hakemaan. Miten muuten turnaus, kaikki järjestelyt ja muuten Genevessä eläminen, niin onko maistunut? On, hyvät on maistunut. 5/5. Mites tähän turnaukseen kasattiin Saipa Select-joukkue? Pelaajaa vähän ympäriinsä. Miltä joukkueen henki ja joukkue muuten on vaikuttanut? Joukkue on hyvä, joukkueen henki on vielä parempi. Kaikki tuntee etukäteen toisensa ja sillisti. Mites hetken kuluttua alkamassa pronssiottelu vastassa isäntäjoukkueen Geneve Servette? Mitä ajatuksia illan pelistä? Asenteella lähdetään ja voittoa lähdetään hakemaan. Hyvä. Eilen kävitte tutustua Geneven keskustaan joukkueen kanssa. Oliko erinäköistä kuin Simpeleen keskustassa? Oli aika paljonkin. Paljon parempia tyttöjä ja muutenkin. Hyvä. Kiitos. Tsemppiä pronssiotteluun. Kiitos.